Jerusalemissa erään kirjakaupan omistava rabbi spontaanisti opettaa, kun oli hänen kaupassaan vierailemassa Raamatun kääntäjien kanssa. Hänen mukaansa vanhempamme eivät nimenneet meitä umpimähkään, vaan he ehkä tiedostamattaan antoivat meille nimet, jotka merkitsevät sitä, millaisia ihmisiä me olemme. Tuomasin, että nyt aletaan puhumaan asiaa ja sanoin minun etunimeni olevan hebreaksi käännettynä Tsema, eli profetta Sakariaan Messiasta käyttämä nimi. Sakaria 6 ja 12:13 sanoo tuon meidän vanhemman käännöksemme mukaan näin. Näin sanoo Herra Sebaot. Katso, mies nimeltä Vesa. Omalta pohjaltansa hän on kasvava ja hän on rakentava Herran temppeli. Herran temppeli hän on rakentava ja valtasuurutta hän on kantava. Ja hän on istuva ja hallitseva valtaistuimellansa. Hän on oleva pappi valtaistuimellansa ja rauhan neuvo on vallitseva niiden molempien välillä. No tuo Jerusalemin rabbi ei ehkä ihan tällaista keskustelua odottanut ja totesi sitten minulle vain tällainen pieni pilke silmäkulmassaan, että me varmaan sitten tapaamme vielä. No minun suunnitelmissani ei ole temppelin kasaaminen Jerusalemiin, vaan jätän sen homman sille oikealle Herran Vesalle. Sille Messias kuninkaalle, joka tulee päivien lopulla ja perustaa Jumalan valtakunnan maan päälle. Ja sitä odotellessa minä sitten keskityn puhumaan hänestä. Mutta nimillä todellakin on merkitystä. Toisessa lukukappaleessa apostolien teoissa Pietari ja Johannes ovat tuon Jeesuksen nimen vuoksi kiinni otettuina. He olivat Jeesuksen nimen avulla tai Jeesuksen nimessä parantaneet halvaantuneen miehen ja olivat sitten olleet puhumassa temppelialueella Jeesuksen ylösnousemuksesta kansalle. Pietari on tässä vaiheessa apostolien tekoja se pääasiallinen puhemies ja hän käyttää tämänkin tilaisuuden hyväksi. Pietarissa on tapahtunut suuri muutos parin kuukauden takaisesta. Kiirastorstain lankeaminen on taakse jäänyt. Silloin Pietari oli pelännyt ja tosipaikan tullen pitänyt omaa henkeään rakkaampana kuin todistusta Jeesuksesta. Silloin Pietari oli ollut samassa paikassa ylipappi Hannaksen talossa tai sen pihalla. Hän oli pelännyt yhtä palvelustyttöä niin paljon, että oli kieltänyt edes tuntevansa Jeesusta. Mutta Pietari oli katunut ja palannut takaisin ja sitten oli tullut helluntai. Päivä, jolloin Pyhä Henki vuodatettiin seurakuntaan ja antoi heille rohkeuden julistaa sanomaa Jeesuksesta. Näin pelkävästä kieltiöstä tuli rohkea julistaja. Ennen hän pelkäsi ylipapin palvelustyttöäkin, mutta nyt hän julisti rohkeasti itse ylipapille evankeliumia Jeesuksesta. Ja Pyhä Henki paitsi antoi rohkeuden, myös johti hänen sanojaan. Aikaisemmin Jeesus oli luvannut opetuslapsilleen Markus 13. Kun teitä viedään luovutettaviksi viranomaisille, älkää etukäteen olko huolissanne siitä, mitä puhuisitte. Puhukaa ne sanat, jotka tuona hetkenä annetaan. Silloin ette puhu te, vaan Pyhä Henki. Ja näiden sanojen toteutumaan saamme olla seuraamassa, kun Pietari ja Johannes ovat viranomaisten edessä. Eikä Pyhä Henki antanut vain sanoja, joilla he olisivat päässeet kuin koira veräjästä, vaan he saivat sanat,
näitä viranomaisia, näitä kuulijoita varten. Pietari puhuu kunnioittavasti, mutta terävästi, ja seurauksena he sillä kertaa pääsivät myös pälkähästä. Mutta tuossa Pietarin julistuksessa on kaksi kärkeä. Ensimmäinen on siinä tosiasiassa, että Jeesus on ylösnoussut. Siihen huipentuu koko kristillinen usko. Ilman ylösnousemusta ei olisi anteeksi antoa eikä toivoakaan taivaaseen pääsemisestä. Ilman ylösnousemusta Jeesus olisi ollut vain kansanvillitsijä, tämmöinen kiertelevä esiintyjä. Parhaimmillaankin tavallinen rabbi. Mutta nyt Jeesuksen ylösnousemus on meillekin takeena siitä, että Jeesuksen uhrikuolema toi sovituksen kaikista synneistä. Jeesuksen ylösnousemus on takeena siitä, että hän on Kristus, luvattu Messias. Ja Jeesuksen ylösnousemus myös mahdollisti sen, että Pyhä Henki paransi apostolien kautta halvaantuneen miehen ja antoi näille miehille voiman todistaa Jeesuksesta. Ja tuo puheen toinen kärki kohdistuu näihin kuulijoihin omiin tuntoihin. Jeesus oli itsekin aikaisemmin kertonut vastustajilleen olemansa kulmakivi, jonka rakentajat hylkäsivät. Ajatus nousee tuosta psalmista 118. Kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on nyt kulmakivi. Herra tämän teki. Herra teki ihmeen silmiemme edessä. Ei ole todellakaan vaikea ymmärtää, keihin puhe rakentajasta viittasi. Ihmiset, jotka olivat vastuussa koko kansan hengellisestä elämästä ja temppelipalveluksesta, eivät tunnistaneet Messiasta, josta koko vanha testamentti todistaa ja johon koko Jumalan pelastussuunnitelma huipentuu. Kansan johtajien piti varmistaa, että Jumalan tahtoa noudatetaan, mutta nyt heistä itsestään oli tullut Jumalan vihollisia, koska he olivat loukkaantuneet Jeesukseen. Kulmakivi kertoo, mitä Kristus merkitsee. Kulmakivi oli rakennuksessa ehkäpä tärkein osa. Joko peruskivi, jonka päällä rakennus lepää, tai huippukivi, jonka varassa koko holvin paino on, ja siten jonka varassa koko rakennus pysyy pystyssä. Ilman Kristusta ei ole luhjaa pohjaa yksilöille, ei kirkolle eikä kansalle. Ilman Kristusta ei ole pohjaa ja seinät eivät pysy pystyssä eikä katto kestä. Näin Pietari julistaa kuulijansa olevan pätemättömiä hoitamaan tehtäviä. Näin Pietari julistaa pelkäämättä uskonnolliselle elitille Jeesusta ihmiskunnan ainoana mahdollisuutena pelastua. Siis keille? Siis samoille, jotka maksoivat Juudakselle Jeesuksen kavaltamisesta. Niille, jotka lahjoivat hautaavartioineet roomalaiset sotilaat valehtelemaan, että opetuslapset olisivat ryöstäneet Jeesuksen ruumiin. Pietari puhuu heille, jotka saivat Pilatuksen tuomitsemaan Jeesuksen kuolemaan ja joilla on varta riistää myös hänen henkensä. Eikä Pietari edes yritä vaimentaa sanojaan ihmisystävällisempään suuntaan. Hän varmistaa, että kenellekään ei jää epäselväksi. Ja viime kädessä totuuden välittäminen kertoo Jumalan rakkaudesta, jopa näitä ylipappeja ja viranomaisia kansan vanhempia kohtaan. Oliko sitä rakkaudesta heille sitten hyötyä?
olisivat lopulta hyväksyneet Jumalan tarjouksen rauhasta ja sovinnosta. Ylpeä ja kunnianhimoinen ihmismieli kulkee mieluummin pää pystyssä kohti kadotuksen kauhuja, kohti ikuista eroa Jumalasta pimeyteen ja yksinäisyyteen, epätoivon ja turhaan ikuiseen katumukseen. Tänään uuden vuoden päivänä kirkkokalenterin aiheena oli Jeesus-nimi. Ja tämä on meille aivan kirjaimellisestikin elintärkeä kysymys, johon jokainen ihminen joutuu ottamaan elämänsä aikana kantaa. Mitä Jeesus on minulle? Tai mitä hän on sinulle? Mitä tuo nimi sinulle merkitsee? Onko hän jotain, mikä tulee huulillesi, kun kolotat varpaasi johonkin oven pieleen? Vai onko hän sinulle se kulmakivi, jonka useimmat rakentajat tänä päivänäkin hylkäävät, mutta sinä et? Aivan riippumatta siitä, mitä ihmiset sinun ympärillesi ajattelevat tai sanovat. Ristin häpeästä välittämättä. Kadotuksen lasten pilkasta välittämättä. Hän on sinun kulmakivesi, jonka varaan sinä lasket elämäsi ja ikuisuutesi perustukset. Täysin tietoisena siitä, että mitään muuta vaihtoehtoa ei ole. Ja täysin tietoisena siitä, että mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmisille annettu koko taivaankannen alla. Ja niin sinä, rakas ystäväni, joka kuuntelet kirkossa tai ehkäpä siellä kotona, sinä saat tässä hetkessä uskoa, että sinun syntisi annetaan sinun anteeksi Jeesuksen Kristuksen nimen ja veren vuoksi. Hänen uhrikuolemansa ja ylösnousemuksensa vuoksi. Ja sinä saat uskoa, että Jeesuksen varaan rakennettu perustus pysyy ja kestää. Se kestää täällä ajassa. Se kestää kerran läpi tuomion ja se kestää ikuisuuteen asti.